Mikä se lukee oikein? Lampo on sinne ihan sana just. Että mä loistava ajaja. Ajokortti hankittua kaikki. Ainakin jarrut toimii, jos ei muut. Tuota noin. Mennään tosta blokin ohi, noin. Vähän rymistellään paskaa sitä kumoa, noin. Helposti. Ja sitten tänne. Maybe take the small hidden path instead of marching directly into camp. Scouting a camp before attacking will give you a big advantage over a victory. Mennään ulos. Totta kai mä sen tajusin, että varmaan kannattaa mennä vähän hiljempaa tai eri reittiä, kun mennä marssi suoraan niitten syliin, mut kumminkin. Mennään katsoa, mitä tää paikka sisältää oikein. Mä en kyllä näe yhtään mitään. Tossa on jonkinlainen outposti, mut täällä oikein niinku näy ketään. Olisiko tos joku jätkä? On. Mut se ei näe minua vielä. Mennään hissukseen lähemmäs. Jos saas mäsitellä vähän töitä. Kunnon predatorityylistä meininki. Niitä on kaksi tuolla. Ei se näe minua, ei se näe minua, ei se näe minua. Huh. Hiljaa mennään niitten syliin. Pistetään granaattia perseeseen. Ei, mitä siinä oli? En mä tiedä. Ihan sama. Hyppäsi tuli. Mennään läpi puskien täällä. Nähdään edes mihin mennä. Tuolla on porukkaa. Sinne ei kannata mennä. Katsotaanpas. Aika paljon, ainakin kaksi mä oon nähnyt. Okei, niitä on paljon enemmän. 4. Voinko mennä browniin mitenkään pelissä? En. No ei se mitään väliä. Kyykky riittää. Helvetti, siellä on paljon porukkaa. Mitenkö mä ottan ohi meinaan päästä? Se on selkä minuun päin. Mene. Hyvä. Jos mä saisin jotenkin snipattua. Onko mun mitään äänen vai... No, tolla mä varmaan ammun. Vai pitääkö mun tappaa niitä ollenkaan? Hetkinen. Mitä se mun kartta sanoo oikein? Okei, mun kohde on niinku... Miten se... Ja se kohde tekee tuolla ylhäällä. En tii. Ei tehdä mitään hälyttävää ääntä vielä, jos tota... Jos tonne ylös pitää mennä. Ainakin niin toi kartta näyttää. Ei herätä niitten huomiota vielä. Vai onks toi tosiaan mun auto, mikä tossa kartassa on? Onko se? Ei oo. Ei se mun mielestä oo. Se on joku toinen. Onko se toi juttu tossa, mikä näkyy? Juokse! Älä sitä nyt vaiha. Sillä vaan mennä. Eli... Here is my objective. Right here. Okay. Hola, got your intel. Not bad. You see the bricked up place? I hear the APR's got a hostage in there, some foreign national like you. Your new orders are to get in there and break him out. Finish up your recon if you think it'll help. Finish up your recon. Me kiersi koko pasen ympäri. Okei. Selvä juttu. Elikkä siis... Tuonne ihan keskellä tätä paikkaa pitää mennä. Hyvä, että nää kartat ei juurikaan... tuota ongelmia mulle, kun suunnistus muutenkin erittäin hyvä laji. Lähellä sydäntä, niin osaan kyllä hyvin suunnistaa. Oli kartta sitten miten paha tahansa. Okei, se on toi keskimmäinen tossa. Selvä. Mennäs ihan varoen.
Mikä se noista on? Se on tuo seuraava, missä toi. Okei, siinä on kaveri tuolla. Se on ton talon sisäilmäisesti, jep. Ai. Nyt tuli huono paikka. Mistäkä se ampui minua oikein? Ei näe yhtään vihua kyllä tuolla. Kuulen ääniä kylläkin. Paremmin mä ne paikkaan kuin noi äänet, mitä ne... Siinä on yksi. Noin! Nyt näkyy kahdesta suunnasta liekki. Kaveri on mun 3 kertaa päähän, se ei kuollu. Ok. Käytä tota. Noin! Kuolikohan ne? Kertais yks tommoinen systeemi. Mistä se käytti? H, oisko? Okei. Okay. Tossa on ilmeisesti lisää helttipaikkaa. Jee! Pystyn mä... Jep. Naps! Otin sieltä kaikki kamat. Tossa on se haussi, mikä mun pitää murtaa. Noin. Onks tää ketään sisään? Malaria taas iskee. Hei. I've been here. Rauhoitus nyt. Moro. You're not a guard. You're sick. Where is it? You're sick. You sir, need some medicine. Now you have a buddy. During assignments, your best buddy will contact you with alternate ways to complete missions and gain additional rewards. Hold the mic. It is a bar. I will meet you there and help you find the pills you need. But for now I am leaving, alone. Don't follow me. Voi herra jumala, tässä on ääni näyttely kyllä aivan persestä. Aivan sukka. Me pistetään tähän savein ja jatketaan sitten ehkä myöhemmin tätä peliä. Mä en tiedä, jaksanko pelata. Mutta ainakin erittäin mielenkiintoisen näköinen, eli jatkaa myöhemmin.